No niin, moikka kaikille. OP:n osakepulssissa tänään Revenio. Revenio antoi tiistai-iltana markkinoiden sulkeutumisen jälkeen negatiivisen tulosvaroituksen ja laski taloudellista ohjeistusta vuodelle 2023. Yhtiö arvioi valuuttakurssioikaistun liikevaihdon kasvavan vain 1-5% vertailukaudesta, kun tämä aiemmin kuului siten, että liikevaihdon odotetaan kasvavan vahvasti. Kannattavuuden odotetaan kuitenkin säilyvän hyvällä tasolla, ja kokonaisvaltaisesti tämä liikevaihdon odotuksen muutos näkyi ja heijastui vahvasti seuraavan päivän kurssireaktioon, joka oli merkittävästi negatiivinen, noin 25%. Suurin epävarmuushan tällä hetkellä kohdistuu siihen, että miten pitkä tämä pehmeä kasvu tulee olemaan sekä mikä on yhtiön kyky tulevaisuudessa lunastaa sitten tämä kasvuura takaisin, joka näkyy myöskin yhtiön arvostuskertoimissa ja arvostuksessa tällä hetkellä. Yhtiö raportoi Q2-tuloksensa ensi viikolla 10.8., jolloin saamme lisävaloa siihen, miten hetkellisiä tai pitkäkestoisia nämä epävarmuustekijät tässä kasvu-uralla tulee olemaan. Kokonaisvaltaisesti meidän näkemys on kuitenkin se, että huomioiden liiketoiminnan laadulliset kriteerit lyhyen aikavälin epävarmuustekijöistä huolimatta nykyvalossa osake sisältää toki houkuttelevia tekijöitä keskipitkälle aikavälille. Ja myöskin meidän näkemys on se, että yhtiöllä on kyky historiaa nähden myöskin lunastaa nämä laadulliset kriteerit huomioiden tulevaisuuden kasvuprofiili. Erittäin mukavaa ja hyvää viikonloppua kaikille. Kiitos.